Sä muistat sen nimen. Sä muistat sen nimen. Oho. Huomenta, rakas. Huomenta. Ihana aurinko paistaa. Huomenta, Leo. Mitä äijä? Nastaa päivää sullekin vaan. Vähän pöperöä sulle sinne ja ei muuta kuin kovaa menoa vaan koko päivä. Saat vähän kasvaa nyt. Leo oli jo vähän systeeri tossa noin vähän huonossa ruokinnassa pitkän aikaa. Mä otin sen sieltä talteen. Hoiviin ja nyt se on parissa päivässä ruvennut voimaan tosi paljon paremmin, kun sillä on puhas terraario ja se on syönyt varmaan 10 sirkkaa parissa päivässä, vaikka se olisi normaalisti vain 3-4 sirkkaa päivässä, niin joku viikossa. Ja nyt se on syönyt sen verran päivässä. Se on ollut aika aliravittua kaikkea, mutta kaveri rupeaa olemaan kondiksessa ja saanut uuden kodin, niin kaikki on hyvin. Näinkään. Oho, voi paska. Nyt leikkasin etiketit mukaan. Oi helkkari, helkkari. No, siellä on nyt vähän paperia, ei voi mitään. Kurttii sinne ja vähän maitoa vielä. Näin. Sitten koko sötkelö vaan blenderiin ja naamariin, niin tulee helkkarin hyvät pöperöt. Jos pitää se kuvausdigidilaatio jostain kaivaa. Pitäis löytää tähän kameraan sellainen kuvaustikku, kun tulee noit saakelin tällaista. Tollaset pikku hivälös, niin kengät jalkaan menossa. Kaikki loput katto. Niin kuin huomaat, että ulkohommassa. Täällä on ihan sikana. Yes. Kato, Ari on vähän jäässä. Vitsi! Täällä on ollut yöllä pakkasta. Se ei oo jäätäistä. Se on ihan näin hyvä. Ei, niin se onkin vettä. Se onkin vettä vaan. Mut on tää, kato, katto on jäässä kuitenkin. On. Kyllä se on yöllä ollut pakkasta näköjään vähän. Täällä on tällainen Sammatin kylä, missä toi Viltsu äiti asuu ja hän on myös täällä koulussa. Ja tänne mä ajetaan tunti joka aamu kouluun ja tunti täältä pois. Niin tänne sä ajat sen 2 tuntia pois. Niin, no sun ei luojan kiitos tarvii ajaa edestä, koska sä aina vaan tuut. Iska vaan aina tulee, sit tulee hakea, mut munhan pitää aina ajaa tää matka 2 kertaa. Siis ensin tuodaan kouluun ja sit haetaan koulusta. Eli 400 kilsaa per päivä. Vähän myöhässä. Ei kyllä olla paljon, koska siinä tulee koulubussi vastaan. Taksi. Koulutaksi. Tuli, kato. Koulutaksi. Taksi oli vaan myöhässä. Taksi oli hyvänä. Iskele halit. Heippa.
Hyvää koulupäivää, rakas on reipas. Joo, mun pitää pitää kapaksista. Reputska. Reputska. Hei nähdään. Ja moikka. On reipas. Dublinia nostalgiaa. Okei, siirrytään sit Raaheen. Tästä on auki tuo. Baarit Raahe. Maken Saluna, Kapun kulma ja Pub Otto Poika. Tää on niinku 9-2 joka päivä, eli tää on niinku todellinen niinku kaljanjuojien ykköspaikka, kun pääsee heti aamu 8 ottaa muki. Kisselipäivä. Oletko käynyt meidän kotisivuun? Mä oon just menossa. Sieltä selvitä vähän paremmin. Okei, kato joo. Hei, mä katon tossa noin. Otattiin, johon voit laittaa sen tarjouksen, niin mä jätän työtä, koska mä oon yksin täällä. Ja tää on niinku bubi, joka on auki päivällä ja yökerran niinku ymmärrettävää työ. Aivan. Hei, mahtavaa viikkoa sinne. Palata asteelle, mä laitan mailia tulee. Hyvä. Kiva. Moi. Moi moi. Tuo keikkamyynti on kyllä kans hommaa, kun vaikka koetat kuinka edulliseksi ja kivaksi tehdä ton ravintoloitsijoille, niin ne ei vaan aina haluu saakeli tajua, että sitä koittaa ajatella ihan yhtä lailla heidänkin etua siinä hommassa kuin omaakin. Aika lailla samassa veneessähän tässä kuitenkin ollaan noitten ravintoloitsijoiden kanssa, että... Täh? Ei niitä pitsuja nauhalle oteta. Ei ota pizzoja nauhalle? Ei ota. Miksei? Tulis niistä niin herkulliset? Joo. No joo, toitais vähän herkkupizzaa. Musta nää on ihan hyvät. En mä tee, ne on varmaan ihan kaka. Syön nyt vähän se palaneille, mutta se on hyvä opetella laittaa ton ikäisenä ruokaa, niin Opettelin jo. susta tulee vielä mestarikokki. Okei. Joo, mitä Serkko? Keskiään kriisiin lähenevä kalvipaa, joka kuvittelee olonsa vielä parikymppinen. Niin, jos Toni valitset, niin tulee olemaan hauska ilta. Hyvää seuraa. Ei huonolta kuulosta. Entä Erkko? Jos haluat vaan sen yhden illan, niin tonne. Jos haluat loppuelämän, niin tänne. Aika kova argumentti. Selviätte kumman kanssa lähden dateille, mutta ennen sitä pidetään nyt mainosmatka. No joo, todellakin. No mites se Viltsu Iska-treffit menee? Mitä? Noin. Nyt on näppärästi lämpökivi asennettu sinne, niin äijä pysyy yölläkin lämpöisenä. Vai mitä kaveri? Leo. Mutta ne lämpökivellä. Leo Leopardikekko. Moi. Taka lämmittelee aika pehmeä. Niin se on jo lämmin. Ui. Laitetaan sit terraarioon. Chuppu chippi chuppu chappa. No niin, lekso. Takaisin sinne omaa kämppään. Hyppä vaan. Ei, nyt se paskas iskän käteen. Ei. Iu! Kiitos äijä, hei. Kiitos, kunnon löröt tuli. Onneksi oot itse. Kunnon löröt tuli. No niin, lähdetään käsienpesua saunan lämmitykseen. Ai, olihan kingit löylyt. Oliko hyvät löylyt? Joo. Iltaleffa. Ei muuta kuin koisi. Oli mahtava päivä. Huomiseen jengi. Sä muistat sen nimen.